No niin, tässä on nyt tämän kanavan ensimmäinen video. Ja ruvetaan pelaamaan Minecraftia, Java Edition, of course. Ja mulla on muutama modi tähän asennettuna, niin kuin näkyy varmaan täällä näin. Niin. Käytän muutamaa modia. Joo, tehdään maa. Laitetaan sen nimeksi Gloreni Survival tai joku tämmönen. Tai en mä tiedä. Gloren Surv 2026. No, mennään tolla nimellä, tää on hyvä. Tai sit vaan otetaan toi pelkkä Survi 2026. Niin sillä on niin väliä. Rakennus bonus chest. Mikä generate structures? Entä se on päällä? Okei, no ei me kosketa näihin. Joo, täällä on kaikki basic jutut on täällä. Pelataan normaalilla. Great New World. Please tuu joku hyvä. Mä en halua aloittaa jostain jäätiköltä tai... Okei. No tää on ihan ok. Mä säädän mun kuulokkeita vähän, tää peli on aika hiljaisella. Musiikit on... Master Volume on, sit musiikki on aika pienellä. Tää vois melkein ottaa niinku tonne. Mua ei siis kiinnosta yhtään kuunnella tän Minecraftin omaa musiikkia. Ei yhtään. Hetkinen, tää on tämmönen puu, joo. Mä en nyt tiedä, haluanko mä ensin käydä maan alla vai liikkua täällä jonnekin. Toki tuolla olisi kyllä luvalla olisi tuolla. Ja siellä on hiiltä. Ja mä en kyllä välttämättä halua tonne. Mutta ton hiilen mä haluan tuolta kyllä. En mä sitä tuolta saa, en millään. En millään. Tai no toki joo, jos mä nyt kiipeen tonne, niin kyllä mä sitten saan sen, mutta... Niin. Siellä on creepereitä. Mitä mä just tein? Oho, mä avasin jonkun Xbox-sovelluksen. Noniin, nyt. Jaha. No kiva, tonne tuli sitten lisää mobeja sillä välin kun mä tein nää tavarat itselleni. Ei mennä sinne, mutta toi hiili kyllä täytyy hakea tuolta. Se on pakko hakea sieltä. Haluan ne hiilet. Tai antaa olla, en mä jaksa. Mä voin kaivaa toi hiili jostain muualtakin. Niinku esim tuolta. Oi vittu! Joo, no niin, hengissä ollaan. Mulla on siis sellainen modi, että mun soidut luo automaattisesti valoa ilman, että mä laitan niitä minnekään. Ja toinen modi on toi, että toi hakkaa aurat kaikki valmiiksi. Voi laittaa ton, kato tohon käteen. Niin nyt täällä kaikki mihin mä menen, niin valaistuu. Oh shit. Mene muualle. Eiku ei niin, tää on Java eikä Petrukki, ei täällä rämpätä. Miten se räjähti? En mä ollut lähellä. Halutaan. Lisää. Nyt tulee kaikki kimppuun kohta. Täällä on paljon rautaa. Oho.
spawnataan enemmän kuin normaalisti. Tai mä en tiedä onks Javalla ja Petrokilla niinku vähän enemmän noita ore-spawneja, että tuleeko Javalla isompia tommosia, mitä noin niinku on? Tommosia isompia määriä noita blokkeja. Se creeperi oli tuolla, mä muistan sen. Mä en tiedä mihin se meni. Täällä ei ole ehkä järkevää olla, kun ei täällä ole hirveästi mitään ruokaa. Nyt tuli ongelmia. Älä tuu tänne. Älä tuu tänne. Nyt oskeleet on jossain tässä. Mä kuulen sen ja mä tiedän, että jos mä taistelen sitä vastaan, niin voi käydä huonosti. Mitäs me nyt tehdään? Tehdään armorit ja kilpi. Ei vittu. Yksi rauta. Riittääks yksi? Ei riitä. Eiku riittää, mutta ei oo puuta. Me voidaan tehdä rautahakkuu. Jos tulee timanttia vastaan. Tää on hienon näköinen paikka. Tää on huonoa vähän tää modi, kun tää levittää nää oret tänne, että mä joudun kuitenkin itse keräämään. Kun on sellaisiakin modeja, että se tulee suoraan yhdelle blokille se kaikki, mitä sä hakkaat siitä. Mutta tossa se niinku hajoaa monelle blokille toi ore, mitä sä hakkaat. Tuolla laavaa. Mutta joo, siis mä haluun pois täältä näin, koska en mä selviä tuolla maan alla ilman ruokaa. Näitä ihme marjoja ei oo tarpeeksi. Mutta mä en myöskään tiedä, että selviinkö mä teellä nyt, kun täällä on yö. Kyllä pitäis, jos ei toivo skeletoni vastaan. Jos tulee, niin sitten se vähän riippuu. Oh shit. Se kuoli. Piti äkkiä ruveta vääntää jotain väestöliikkeitä. Kai tää välillä vähän juoksemaan silleen jotenkin, en mä tiedä. Yritin samaan aikaan niin liikkua sivulla ja väestää. Tuolta pääsee pois tästä viime viidakosta. Tätä mä edes tarkoitan. Nää levii niinku tänne näistä. Mä joudun etsimään täältä näin. Se on vähän huono. Huono juttu. Hei, hetkinen. Siis, oota. Katsotaan yläreunaa tuolla vasemmalla. Vasen yläreuna. Siis toi näyttää... Toi näyttää joko kiveltä. Tai sitten se on... Ei helvetti, se on kallio. Mä katsoin, että se on niinku toi viidakkotemppeli, mutta ei ollutkaan. Ei valitettavasti. Tää alue on aika lailla ympäröity viidakolla, että tästä tarvitsisi niinku lähteä aika kauas, että tulee jotain muuta vastaan. Tää on tämmönen vuoristoinen alue, niin sekin on vähän epämukava. En siis itse pidä mistään vuoristoista. Jes, nyt me saadaan sänky vihdoinkin. Se oli varmaan porkkana.
Sweet streams. No mitä sä nyt löit mua? Tuhat creeperia. Mitä siellä tapahtuu? Mä haluaisin tosta tommosen kissan. Ja nyt otetaan nää ja etetään jostain sellainen... mikä sen nimi on? Farmeri tai joku viljelijä kyläläinen ja katsotaan jos se haluaa ostaa nää. Tää on kyllä vähän tämmönen hiljainen kaupunki. What the fuck? Vaan pelkkä leipä, ei mitään muuta. Tää on koko chesti. Mitä sä myyt? Mihin se meni? Hei. Mitä myyt? Nahkaa. Ei mulla oo kyllä nyt tarpeeksi. Ei ole. Sä olet työtön, te olette työttömiä. Eiks täällä oo yhtäkään? No siinä on yksi. Please osta viljaa. Yes, se ostaa viljaa, let's go. Joku... Miten tää hoidetaan silleen nopeasti? Tollaan, okei, no niin. Kiitän. Sitten jos mä teen kauppaa sen sepän kanssa, niin se voi ehkä myydä jotain parempaa. Mä en kyllä tiedä, onks te vaan emeraldit hukkaa, mutta... Tai hei, teillähän on lehmiä täällä. Hyvä juttu. Todella hyvä juttu. Mikä toi on? Onks toi... Toi näyttää laivalta, mutta tossa on jotain pielessä. Voitko nyt uida sinne? No on sieltä chesti ainakin. Kannattaaks tämmönen ottaa? Copper Nautical Armor. Onks tuolla lisää chestejä? On. Hyvä. Jes, kiitos. Näkemiin. Okei, tehdään talo tähän näin. Johonkin tähän. Joksikin aikaa, en mä tiedä. En mä täällä varmaan hirveen kauan rupea asumaan. Mutta ainakin vähän aikaa. No niin, näytän valmiiksi. Hyvä. What the f... Okay. No. Noniin. Sitten siirrytään
tänne. No. Sitten tarvitaan lapio, koska tämä on... Ai, maa on epätasainen. Jaha. No joo, tää on ihan hyvä tälleen. Sitten vaan tekee jonkun talon tohon noin. Paitsi että... En mä tiedä, mä haluaisin mennä maan alle. Se voisi olla niinku seuraava. Seuraava asia. Näillä roskilla ei tee mitään. Tää waterbucket ihan hyvä. Tai otetaan noinkin vaan mukaan. Otetaan puolet mukaan. Joo. Noin. Tuolla on sokeriruokaa. Hitto jos sitä dirttiä mukana. Ihan sama pistää vaan tähän näin. Joo. Joo. No olkoot vaikka tossa. En mä hirveästi tykkää valasta ympäristöä jollain soidulla, kun sit se näyttää pimeässä jotenkin tyhmältä, kun siellä täällä on jotain tommosia valopilkkuja. Tää lehmä sais kasvaa tuolta. Mitä täällä tapahtuu? Vittu! No, voitko sä nyt tappaa sen? Hei. Mä sain sen elokuvassa olevan musiikkilevyn. Oispa timantti. Mä voisin muuten soittaa tätä. Tää on kyllä huono biisi. Muistaakseni ei se miltään hyvältä... Ei kauhean hyvältä kuulostanut toi biisi. Jos oikein muistan tuoskeli tossa. Tää miekka ei kestä tota tappelua. Mä vaan käytän tätä. Tää on oikeesti paljon nopeampi. Nopeampi vetää tolla, kun itse pistää noita tonne. Vittu! Mitä täällä tapahtuu? Oho. Miksi sä oot noin nopea? Miksi teet on noin paljon? Toi creeperi, et rajoita mun peltoa. Joo, hukkukaa sinne. Mä haluaisin tappaa noin skeleetat tuolta.
rautaa. Kauhea siivoaminen tässä näillä creeperit räjähti tähän. Joo. Onks toi enchantettu? Onks toi tavallinen? Näyttää tavalliselta. En mä ees saanut sitä. No ei sitten. Mut okei, seuraavaksi haetaan toi aarre tuolta. Ja sitten ensimmäinen jakso on tässä. Mä en tiedä kuinka pitkiä näiden videoiden pitäisi olla, että näissä on tarpeeksi sisältöä. Ja kertokaa kommenteissa, että onks tää ihan tylsää. Ei helvetin. Ei, älä tuu. Nyt se sitten palaamaan. Vai niin, noin hukkuu saman tien tonne. Mutta niin, antakaa siis ihmeessä jotain palautetta, että onko jotain parannettavaa vai jatkanko vaan just silleen mitä mä teinkin. Missähän se on? Kartan mukaan niin mä oon niinku liian sivussa. Ootas ne. On niinku näin päin. Se pitäis olla niinku tavallaan tässä jossain. Joku lapio olisi ollut kyllä ihan järkevää ottaa tänne. No voi vittu, niinpä tietysti. Se on tossa. Mä luulen, että se on tuolla syvällä niinku Petrokissa. Mitä vitsiä? Mistä lähtien näistä saa TNTtä? Tai en mä tiedä. Varmaan Petrokis ja Javassa on ihan eri tavarat, mitä täältä tulee. Mutta en oo siis ikinä Petrokissa saanut TNTtä tuolta. Jollekin Java-pelaajalle varmaan ihan normaalia sisältöä, mitä tuolla oli, mutta mulle ei oo. Uin nyt on nopeammin. Tällä chestillä ei kyllä tee mitään, mutta voisin tonkin toki säästää. En mä tiedä mihin johonkin vaan. Mitä ihmettä silläkin tekee? Ei mitään. Ei yhtään mitään. Kaikki vaan sinne, niin. Kaikki vaan sinne. Chestia täytyy vähän siistiä. Mut joo, tässä oli ensimmäinen jakso. Kiitos kun katsoitte ja näkemiin.